Tässä on meidän ruokala Namskis. Mä näytän teille, mistä saatte ruokaa. Kiitos. I'm really hungry. No niin, hyvä. Eli tästä vaan linjastolle se maksaa 6 euroa 10 senttiä ja hyvää ruokahalua. Kiitos. Moikka! Kiitos. Tiedätkö, missä on kasvisruoka? En tiedä. Minä olin valmis. Lähditään takaisin kurssille. Joo, minun täytyy ostaa vielä banaani. Minulla on vielä kovan nälkä, mutta mennään vaan.